Tuomas Sammela vuo 1-3, ensimmäinen peli päättyy tappion Komakissa. Mitäs pelin tapahtumista? No ei 50% suoritus, niin ei riitä näillä tasolla mihinkään. Et jos luullaan, että ollaan kovempia kuin ollaan, niin näinkään. Tietysti tämä on sanottu heti pelin jälkeen, mutta meille jäi eka erässä kaikki helpot lyönnit. Itse Japani pelasi ison pallon niin kuin se pitää pelata, löi järkevästi, ei tehnyt siinä virheitä. Ja niin kuin meillä kaikki, me omia virheitä, järjetyn määrä. En tiedä kyllä. Niin. Mutta mitään tällaista ei valmistautumisessa ollut odotettavissa? No enpä osaa sanoa, pitää miettiä tässä muutaman kerran, katsoa mitä parantaa huomiselle. Kyllä Japani pelasi hienon pelin ja ainakin näytti tuosta, että niin kuin oli valmiimpana pelaamaan. No Japanin pelistä sitten hieman tarkemmin, mitä siellä tapahtui sitten, mikä söi Suomen peliä eniten? No siis, esimme tuossakin, niin pitkään oltiin, side-outti peli on ihan sama, mutta jatkopallot, kaveri hyökkäsi 80% teholla 2,5 erää jatkopalloa ja meidän käsistä pisti peippejä meidän kenttään ja sitten taas niin kuin meillä tuli semmoinen kiire ratko homma ja yritettiin mahottomia vaikeista tilanteista ja katosi niin kuin taas ajatuspelistä. Huomenna uusi mahdollisuus. Minkälaista käärmekeittoa on sitten joukkueelle luvassa? No ei tässä mitään käärmekeittoa tarvii, että ei meidän edelleenkään niin kuin mitään ihmeellistä tarvitse tehdä, mutta niin kuin pitää syttyä taistelemaan ja meidän pitää analysoida tarkkaan tämä peli. Tietysti myös taktisesti ja muuta, miten kaveri pelasi, mutta niin kuin, ei tämä näin vaikeaa pitäisi olla.